Juzu utko emanai kursin desu klippin kichessa ite without telemeta emanai semulai sada kurtanja akto sanoa edon kilknova at falaha en in sen karen telekendo cha holy kill akto pyat signosta profili se kurha umeo in par hamastoa. Mikä desu klippi? Terve, se on Jusu täällä taas. Tätä on niin kauheasti pyydelty, niin vieläkin me ladataan lisää viruksia, mutta tänään me tehdään se vähän eri tavalla. Ensinnäkin meillä on Windows 7 tossa koneella, me räjäytetään se tosi nopeasti. Ja sen jälkeen me ladataan puhelimelle viruksia. Tietokoneen räjäytys speedrun, hän saapuu. Hei Bonsi buddy! Windows 7 se toimii kunnolla, sen takana ei ole semmoista automaattista blue screen neljöö. On semmosia nostoautomaatteja, missä on se niinku pano-ominaisuus myös, että sä pystyt tallettaan sinne niinku rahaa. Mä oon aina miettinyt, että miksi helvetissä ne on niin hitaita, mutta yksi päivä se selvisi meille, kun mun kaveri niinku laittoi sinne seteleitä, ja sit se tyliin otti sen käden pois, ja tiiäks se luukku oli menossa kiinni, ja sen käsi jäi siihen väliin, tai jotain tommosta siihen jäi jotain väliin, ehkä se seteli oli vähän sen välissä. Kuitenkin se luukku jää silleen niinku auki, että se ei mene enää kiinni. Niin se jouduttiin käynnistää niinku uudelleen se koko pankkiautomaatti, että se nielas mun kaverin setelit ja sitten niin se ei suostunut enää sulkeen sitä vitun luukkuu. Kun se tietokone käynnistyi, niin selvisi, että siinä on Intel Core 2 Duo ja se pyörii Windows 7, siis se vitun pankkiautomaatti. Mä oon aina miettinyt, että miten helvetissä ne on niin hitaita. Toi selittää sen aivan täysin. Mieti, se prosessori on siltä ajalta, kun sun piti miettiä, että haluut sä yksi vai kaksi ydintä? No, katsotaan ja ladataan lisää, jos se ei toimi. Kattokaa tätä. Ennen vanhain teillä on voinut olla tämmösiä vittu Windowsissa. Tää on ihan niinku uskomatonta. Kai me ladataan niitä lisää, yksikään niistä ei muuten auennu. Tää Windows 7 saattoi olla virhe, vaan ainakin toimii. No? Onko näin? No mä olen oma paras ystäväni, koska mä nauran omille vitseille. Uusi yritys! Joku DLL kovasti puuttuu mun koneelta. Joku DLL ei puuttunut mun koneelta selvästi. Ahaa, mielenkiintoista. Tää vakavasti näyttää siltä, että täältä on kadonnut asioita. Missä on mun kuvat ja ladatut tiedostot? Tää nettisivu on myös hajonnut. Kysymys kuuluu, mä lataan tän. Se ei mene ladattuihin tiedostoihin, niin missä se on? Se on ladatuissa tiedostoissa, okei? Okay? Okei, okay, eli meidän pitää lataa se ja suorittaa se heti, koska muuten se poistuu. Se poistaa kaikki meidän asiat. Jokin asia tällä tietokoneella. Niin, äkkiä! Vai että näin? Selvä, no näin se selvästi on. Katsotaan mitä meidän Windows sanoo. Jaa! Voinko mä tehdä mitään? Pahasti näyttää siltä, että en voi. En voi tehdä yhtään mitään, siis mulla ei edes ole kursoria. No, se oli siinä, mennään sitten niiden Android-virusten pariin, koska hänellä ei tehdä enää mitään, se oli siinä. Meillä on venäläistä tekstiä, joka todennäköisesti haluaa, että me maksataan heille. Ennen kuin mennään Android-viruksiin, halusin muistuttaa, että mä olen Landrekeillä, ja me itse striimaa Landrekeiltä näihin kellonaikoihin. Tulkaa kattoo liveä, vaikka ette pääseskään paikan päälle. Isot kiitokset kaikille, jotka on tilannut meitsin tarroja. Käykää tilaamassa tarroja jusunbaalsit.com. Ne on tosi, tosi hienoja ja kimaltaa, ja yksi tarra 3 euroa, postitus 2,50. Kiitos kaikille, jotka näitä on tilannut. Iso donaus meitsille. Joten me ollaan täällä nyt Android-emulaattorin parissa. Mulla ei ole kauheasti toivoa tälle hommalle, koska jos mä yritän avaa Chromen,
se kaatuu. Jos mä yritän avaa play-kaupan, se toimii hetken ja se kaatuu. Jos mä pistän tämän fullscreenille, se menee kokonaan mustaksi. Siinä meillä on nyt muutama. Mun mielestä tää Mobile Legends Adventure vaikuttaa tosi hyvältä. Tällä hetkellä tää näyttää paskalta League of Legendsiltä. Onko se kykenevä lataamaan? Kyllästyin odottamaan. Avataan Malum seuraavaksi. You got attacked by Malum. Mulla on semmonen fiilis, että mikään näistä ei tuu toimimaan. Tää vitun emulaattori jotenkin ei toimi. Virus? Entä Grave? Welcome to Grave. Yes, I want to have fun with you. Sit siinä lukee taas virus. Onks toi se virus, että se niinku tulee muiden sovellusten päälle? Ja se on niinku sen juttu, okei? Jonkun näistä on pakko tehdä jotain muuta kuin se, että ruudulla lukee virus. Ja jos se ei tee, niin me voidaan olla varmoja siitä, että puhelimelle ei voi saada virusta. Ja se on ihan varmaa siis. Ja no toi ainakin näyttää vitun lupaavalta. Kai me avataan näitä sitten. App uninstalled. Miksi? Selvä, The China Freedom App. App uninstalled. Onks tässä Androidissa joku antivirus, mikä servaa noi sovellukset kirjaimellisesti välittömästi? No, entä valokuvasovellus? Mitä? Tää siis on joku APK mun mielestä, minkä mä latasin jostain. Mä oon aika varma, että on fake photos album. Sekin poistu sitten. Miks tää uninstalloi noi vitun appit välittömästi? Mikä vitu juttu? Miks se poistaa ne? Joku vittu selittää mulle, miten tätä ajetaan. Okei, mikä ihme PDF? Joo, ja nytkö sekin on uninstalled? No vinti, mitä vittua? Mä en ymmärrä, tää on ihan vitun paska. Sä et voi saada viruksia sun puhelimelle. Tää on lopputulos, se poistaa ne automaattisesti ja opittiin kanssa, että mikään sovellus ei toimi Androidilla. Joten koska näissä videoissa hommat aina kusee, niin nyt me tehdään tästä sitten loppuhuipennus Windowsilla, totta kai rakas Windowsi. Joku varmasti kommenteissa kertoo sitten, että millä Android-emulaattorilla kannattaa ladata viruksia ja mistä niitä saa, mutta kysymys kuuluu, montako kertaa aiot katsoa saman videon uudestaan? Tää on varmaan 5. kerta, kun mä teen tän videon, mutta ei se haittaa. No, 3, 2, 1... Noin sitten. Avataan ne manuaalisesti sitten. Yes. Jaa, se ei tainnut pitkälle kestää. Semmonen työpöytä tällä kertaa. Mä tykkään kuin toi Windows-nappi, se pysyy. Mut muuten toi ruutu on aivan fukken. Nyt se vaihtoi vähän väriä punaiseksi. Oho! Siellä on selvästi tommonen kryptolukkopaska yrittää sanoa meille, että hei maksas rahaa, mutta hänet on servattu absoluuttisesti. Mielenkiintoinen efekti. Siinä on tommonen hyllyvä perse-efekti. Näinhän se on, ei mitkään aallot tai niinku mitään tommosta. Jaa! Tää on mitä näkyy, kun sen koneen käynnistää. Guantiser.sys ja tommonen hieno savuefekti. No joo, eiköhän tää video ollut tässä. Tilatkaa Tarro ja tilatkaa kanava, tykätkää videosta ja mee vittu töihin.